Joo, hyvää huomenta ja hyvää huhtikuun viimeistä viikkoa. Eli kohta se olisi sitten se vapun vappukin, mutta se keskellä viikkoa oleva vapaa päivä. Joo. Eli tossa, että nyt se sitten on vapaa tossa ja tossa vappu alkaa sitten, vappu ja vapaat, että noin. Joo, aika huono on tää 2013 vappu, kun se on keskellä viikkoa, mutta sitä kannattaa odottaa sitä 2015 vappua. Silloin se on perjantai, on vapaa ja torstaina voi juhlia. Saa pitkän viikonlopun. Kun on perjantai vapaa, kun se siirtyy aina vuodella eteenpäin se vappukin. Niin kaverin kanssa se katsottiin silloin. Eilen sitä vähän jo mietittiin, että mikä se olisi paras vappupäivä, niin se on silloin, 2015 se on, silloin se on paras, kun se on torstai ja perjantai, niin silloin se on hyvä. Joo, silloin sitä kannattaa odottaa. Joo. Hyvä. Eli huhtikuun viimeistä viikkoa vaan kaikille tasapuolisesti ja tästä se alkaa sitten. Arkinen harrus taas. Viikonloppu oli ja meni. Joo. Ja sitten tossa eilen mä sain noita porakoneeseen niitä ristipääruuvimeisseli istukoita tai niitä pieniä juttuja. Ja sitten tempasin ton ruuvin kiinni tai paremmin, nyt se näyttää tältä. Toi on nyt ruuvattu tonne seinään asti, kun se olisi, ei ollut seinässä. Tää meni vähän lyttyyn tää putki tästä. Pikkusen meni lyttyyn. Ja nyt sitten, nyt tää sitä perkele pysyy. Jos tää ei nyt pysy, niin on kyllä omituista, jos ei tää nyt pysy sitten tää. Tämä puupalikka täällä seinässä ja tämä ruuvi, jos ei se nyt pysy, että se lähtisi pyöriin toi puupalikka, kun se oli 2-3 milliä lähtenyt puu tosta seinästä liikkumaan, niin jos ei se nyt pysy, kun toi meni vähän melkein mutkalle toi. Onneksi ei katkennut tää. Meni mutkalle toi, mutta ei se haittaa. Joo, semmoista. Vähän tempasin kunnolla kiinni sitä. Joo, eli tästä aloitetaan sitten tää. Tää maanantai ja tää viikko tästä näin, että näin, tällaista ja näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä tähän.